Jos nyt tohon... Kato, kun se ei taitu näin päin tämä mikki. Kerropa Kamppisen Mika, mikä tässä on homman nimi. Mikä tässä on homman nimi? Oo, ne on siinä mulla. Kokeilla aluksi joku 5-5. Mitä? Lopputulos on täydellinen. Niinkö? Mutta mikä tässä niinku, mitä nää pojat mittaa tässä nyt tätä kattoa? Tää on aika... Peltejä. Joo. Tääkö ei onnistunut tää meidän nahka? Se ei oikein iske sinne. Joo. Tuleeko tästä hyvä? Kuitenkin vielä. Niinkö? Joo. Mitä sanoo bussiomistaja Esa Mäkipelto? Ihan samasta. Miten kommentoit? En mä omista onneksi tätä bussia. Mä luovutan tän seurakunnalle tässä kunnossa. Sen mä pistän, että siinä kunnossa. Takas sinne, mistä otettiinkin. Mä ajan sinne mikä Kaurajärvelle. Mikä tää oli tää? Kortesjärvelle. Kortesjärvelle. Mä että saatte bussinne takaisin. Ei, kun nää on pieniä. Ajattelin uppoahan niitä valtamerilaivojakin. Jos meillä nyt vähän kattopaneelit menee, niin... Rami tekee meille mallia siitä profiilista, mikä on liian lyhyt sitä paitsi. Kattopelti tähän pitää. Mitä Mika, jos siihen vetäis mustan pellin tuohon kattoonkin? Älä viitti kuvata. Onnistuuko? Onnistuuko? Mene pois. Pitäisi onnistua hyvin tuo keskikohta. Niin. Siinä ei pitäisi olla mitään ongelmia. Kyllä tästä vielä hyvä tulee. Joo, eihän tää näin. Käydään kattoo vähän ulkoa. Ulkoa päin. Täällä rupee bussin perä olemaan aika hyvin hitsattu. Lattia enää puuttuu vaan. Sitten tänne saakin melko sitten äänentoista kamat kyytiin, kun tulee näin hyvä pohja. Tämmönen. Kertaan bussin toiselle puolelle. Volvo, niin kuin kuvasta näkyy. Täällä on meidän pieni remonttimies Ruben. Kattelee ikkunasta. Haluatko sanoa jotakin tähän kameraan? Mitä? Haluatko sanoa jotakin tähän kameraan? Niinku mitä? No ihan mitä vaan. En mä tiedä mitä mä sanon. Hän sä et oikein tiedä mitä sanoa, siellä vaan. Semmonen se on. Saa nähdä tuleeko ikinä valmista. Kyllä se on ne tulee.